tervetuloa Sport Lukko-pelin lehdistötilaisuuteen. Lopputulos oli 3-1 ja paikalla on Rauman Lukon päävalmentaja Juha Vuori sekä Vaasan Sportin päävalmentaja Tomek Valtonen. Aloitetaan sillä, että otetaan valmentajilta kommentit matsista. Juha Vuori. Kiitos. Onnittelut Sportille voitosta. Tulos ei tyydytä luonnollisesti. Peli oltaisiin varmasti ansaittu vähän enemmän, mutta ei saatu sitä tulosta tänään, mitä haettiin. Maalitien kanssa on pientä problematiikkaa, mutta kyllä se siinä on tärkeää. Sitten Tomek Valtonen. Aina tauon jälkeen on haastavaa loppuun tästä viikolta vähän reilut, tätä jälkeen edellä. Koko ajan puhuttiin henkisestä valmistautumisesta heti alkuviikosta ja sitä kautta nyt päästään fyysisesti saaneet aiheet. Ja mun mielestä me onnistuttiin puhuttiin hyvin eka erään ja toka erä oli hyvä myös lukuottamatta ja sitten kolmas erä, niin se oli oikeasti yhtä maalia tuossa, kun tiedä se on 26-28 torjuntaa. Hän pelasi erinomaisesti liitaan ja mahdollinen voitto. Lukko tuli loistavasti kolmanteen erään ja me ei päästä painaa taulilla pois ja yritettiin eri juttuja, mutta se ei aloittanut ja heitä kaiken likoon ja tällä kertaa oltiin onnekkaampia ja saatiin ravittua kolmesta vuotta. Sitten medialla on mahdollisuus esittää kysymyksiä. Gustav Westerän Vaasablade. Miltä mieltä olet Jonas Vihron suorituksesta? Erinomainen suoritus, kun miettii, että lähes kuukauden tauko ja pienellä pelillä Ilveksessä. Toi meille just sitä, mitä me ollaan ajattu, luisteluvoimaa, energiaa, vaarallinen hyökkäys päässä. Teki tänään loistavasti hommia kahteen suuntaan. Sanoisin, että nelosista kymppiin, niin 10 miinus kymppiä se sitten maan. Mutta me ollaan positiivisia ja ennen kaikkea ne työmoraaliin ja mitä hän harjoittaa. Hän on pystynyt koko ajan uskon, että se on niin kuin luonni. Mutta just semmoinen pelaa, mitä me ajattelin. Isä kysyttää. Kiitos teille debyytistä, mitä mieltä on? No ihan ok, että tietenkin tuossa varmasti on näkyvissä semmoinen tietyn pelaajan tänä kautena. Mutta kyllä mä uskon, että siellä nyt kun liian pääsee niin kuin sen kohdalla. Entäs Jukot ja Kaarilla tilanne oli pois tänne, jotain ennusteita? Milloin tulee takaisin? Ei nyt sen enempää, mutta voi tulla pois ainakin toisena. Kiitos, lehdistötilaisuus on päättynyt.